Tämä jotenkin kammottavan hyvän näköiseltä, vaan seksikkään hirveetä. On jotenkin järkyttävän näköistä tai jotain muuta vastaavaa. Te olitte siellä YouTube-kommunitys hereillä. Ketkä äänestitte, päätitte tämän video? Kyllä. Siinä on 100 kappaletta tulisia vinksejä ja tämähän on klassinen sarja ja meidän kanavalla tunti aikaa jotain. Ja nyt ihan rehellisesti jopa johon jännittää. En ole ainakaan 5 tuntia syönyt, niin mä oon erittäin valmis syömään. Sama juttu, meillä on myös maitoa ja... Pieni ongelma tässä saattaa olla se, että nämä saattaa olla vähän liian tulisia. Niin, katsotaan miten me pärjätään. Tunti aikaa syödä hot vinksejä. Koukku Style, tervetuloa ja liittykää kerhoon ja jos oot uusi tällä kanavalla, niin droppaa meidät tilaus. Ollaan aina sitten yksi tilaus lähempänä 300 000 tilaajaa, joka on siis tämän vuoden tavoitteena. Kyllä. Toi oli aika tulista just kun maistoin. Niin oli. Mulla kans meni, tästä tulee aika innoittaa. Oliko nää nyt hot wingsia vai extra hot wingsia? Extra hotteja. Mä niin haluaisin nähdä Mönkkösen tämän haasteen parissa. Niin mäkin. Mönkkönen on meinaa semmonen tisuttelija tän kuuman ja tulisen ruoan kanssa. Mutta... Nää aika ihania. Ootko valmis? Ei mulla vaihtoehto. Ei oo valmis. Tunnin timeri. Aika lähtee nyt. Noin. Mä toin sitä paperia tohon, kato. Menee yläasteen vessassa kerran päivästä. Ensimmäinen juttu ja toi oli ihan rutikuiva. No niin. Tonne noin. Ensimmäinen. Mulla oli kans. Täytyy kyllä sanoa, että mulla on kiva ammatti. Musta tuntuu, että sanotaan joka kerta toi, kun mä tehdään joku tämmönen läskivideo. Tai joku ryyppijuttu. Mut tuntuu aina olevan niin helvetin kivaa. Kaksi. Mä otan tämmösen nuijapää. Kummista tykkää enemmän nuijapäästä vai noista toisista? Siivistä. Onks siellä yleisössä? Kumpi tykkää enemmän? Tykkäättekö te enemmän niinku näistä? Näistä? Eli siivistä? Vai näistä just mitä Roope syö? Mä laitan kommentteihin kaksi, niin tykätkää niistä kommenteista. Että siipi vai koipi? Just näin. 3 vedetty. Ei tää nyt liian tulista. Kyllä tähän tottuu. Mä oon vähän yllättynyt. Nää ei oo mitenkään järkyttävää. Joo, ei tää nyt ehkä tästä tulisuudesta jäkkiä. Kyllä mä veikkaan, että enemmänkin sit siitä, että on vaan vähän täynnä. Mun posket ei varmaan nyt näytä niinku ihan hyvältä. Mulla on varmaan ihan kaikkialla tätä tavaraa, mut ei auta muu. Miksi sä oot ostanut tämmöstä jotain proteiinimaitoa? Ei se nyt mitään proteiinimaitoa oo. Plusmaitoa. Meidän perheessä on aina syöty plusmaitoa. Proteiini, kalsiumi, magnesium, B-vitamiini. No just paljon parempaa. Se, no totta kai ihan. Vähän niinku vitamiinia lisää. Nyt mä otan nuijapään kans. Me tulee pian aika magea jääkiekkoaiheinen video. Miten erilaiset ihmiset katsovat jääkiekkoa? Ollaan tehty sellainen joskus 7 vuotta sitten. Oikeesti ehkä 7 vuotta sitten. Legit 7 vuotta sitten. Legit 7 vuotta sitten. Ja nyt me tehdään se uudestaan. Saanko paperia? Tulee hiki. En mä sitä halua. Mitä? Anna puhdas paperi. Älä nyt meikä vuotaa. Ja nyt otsa sanoo, että... Tunnin päästä kun mä olisin antanut ton, niin sä olisit ollut erittäin onnellinen, että sä sait ton paperin. Mä vuodan. Mulla on ihan hirveä hiki. Ja on 22 sama elementtejä kuin mun vaijalla, kun sä tulist. Tää on taidetta. Mm. 53 minä on mennyt, 7 minä on mennyt. Aika nopeasti mennyt 53 minä. Jumala on Mämmiä me mietittiin kans. Mitäs mieltä te ootte siitä, jos me vedettäis mämmiä? Ei. Ei se ollut tarkoitus kuulostaa tuolla. Riippuu, mitä se vaikuttaa ihmiseen. Hei, oikeesti, mulla on ihan kauhea hiki. Siis kato. Joku mä näen miten sulla tulee karpaloit? No. Siis mä oon niinku, ihan kun mä oisin nyt vetänyt joku tunnin lenki. Ei. Se on erinäköinen aika. Lopetan nyt ihan oikeesti. Pitäisikö kysyä sitä pynnästä taas? Tuuks se meidän videopynnönä? Ikinä se ei oo vastannut. Ikinä mä oon kysynyt. Me ollaan 100 kertaa. No video, haluaisit katsoa meidän video. Jes se venaa, et pääsee ima kattoo koukusvideo. Tää ei nyt oikeesti hirveen hyvä. Tarvisi jonkun tuulettimen tai jonkun tähän viereen. Ehkä nää on silleen vähän tulisia. Nyt tuossa laittanut, mun oli äskeisestä. Jos on muuten sit sossi jo valmiiksi. Tuli mukana. Tää on yksi porkkana per vinks. Ootko syönyt noit vihreät? Selleri. Juu, on. Toi on mun mielestä niinku hirveemmän makusta paskaa ikinä. Toi maistuu ihan kuin se vetäisit fairia. Aika hyvin kuvailtu, koska on vähän sellainen... Ihan hirveen makunen. Oho, nyt palahti johonkin housuille. Joo. On hiki. Tää alkaa mennä ehkä vähän siihen pisteeseen, että ei jotenkin voi dipata enää. Mä haluaisin nyt olla tennispelaaja tai UFC-pelaaja silleen, että mulla olisi semmonen oma tyyppi, joka... Kun mä menen sinne kulmaan, niin tulee pyyhkiä hikeä mun otsalta. Koska mä oon ihan soosissa. Oh, mikä? Hikipanta, ei. Kyllä. Ranniston poika nyt vuotaa. Nyt alkaa tuntua suus. Tää menee... Tää ongelma tulee vastaan tässä, että hikoiluttaa liikaa. Ei niinkään nää tulisit vinkistä. Mitä se maito muuten maistuu? Mä en maistu. Siis se on vähän joku erikoinen maku oikeesti. Maistuu mun mielestä maidolta. Joo. Se on kun näet syö nopeasti. Hei, mitä sä ottais väliporkkana, jos veskysä vähän tota
tulisut makuut. Ehkä nämä on just sitä varten, nämä vihannekset tässä. Tästä on vähän sama kuin laittaisi jääpala suuhun. Kylmää suussa. Hei. Totta kai tämmöiseenkin videoon voi aina ehdotella, että mihin olisi tunti aikaa? Tunti aikaa hikoilla. Saatte ehdotella. Mut aika hyvän makunen porkkana. Se auttaa. Se jotenkin helpotti. Lähti heti niinku semmonen paine ja stressi. Monta sä oot vetänyt? 19. Mä oon 16. No aika tasois. Pikkuhiljaa alkaa vaan tulee vastaan se, että alkaa tuntumaan, että alkaa olemaan aika täynnä. Esimerkiksi nyt minä lopettaisin syömisen, jos söisin oikeasti normaalisti. Niin, joo. Mä en oo sellainen niinku bioastia, että mä syön vinksejä niin kauan, että mä laattaan. Niinku kun jotkut himas syö, ne syö niinku silleen, että sit ne avaa farkun napit. Ja paineessa. Mönkkönen esimerkiksi. Ihan kopää. Ja mä oon silleen, että mä syön rauhallisesti silleen, että mulla on ihan hyvä olla vielä, kun näiden jälkeen on vaikea hengittää. Joo, tää täytyy ottaa tilataksi himaa. Miksi just tila? No et mahtuu sinne taksiin. Tää oli sun antaaks. Nytkö mä sitä haluan käyttää enää? Nois, vähän. Tossa on nyt soosia kyynärpäässä asti. Tässä on niinku oikein liukasta. Mhm. Nyt on 25 minuutin jäljellä. Ollaan siis vähän yli puolen välin. Ja nyt ainakin meikäläisen vatsalaukus alkaa tuntua niinku aika ikävältä jo. 12, 14, 16, 18, 21. 24. Okei, okay, meikä on kirinyt vähän. No. Ei kyllä kauhean kivaa enää. Tää oli kivaa siihen asti, kun nälkä oli. Kaikki oikeesti tekee niin tyhmiä juttuja. Uhu! Hyvä koukus. Hyviä jätkiä, fiksuja jätkiä. Nyt varmaan joku tulee sanoa, että on ruoan tuhlosta. Niin tää onkin. Turha sitä kaunistella sitä totuutta. Mulla on vielä ihan jees jotenkin silleen. Joo. Vielä kestää. Se onkin jos näet hyvä vähän hitaammalla temmalla. Mutta joku rauhaa. Niin tää ei oo niin tulista. Eikä hikoiluta. Kiitos. Mitä et varmana lopeta. Takas pöytään sinne. Mä esitin vaan luottaja. No mikä sulla on niinku tunnelma taas? No kiertää vähän. Plus mä oon kyllä tosi täynnä. Täynnä? Mittäis vai? Ihan super. Tänne asti. Siksi sä punneratkin näin. Punnera. Punnerat, sulla on my proteiini huppari. No niin, ai niin! Niin, mut sä punnerat näin. Sen takia kun sun pää painaa niin paljon. Kun sun kusta päässä. Paina kusta. Mistäköhän ne saa ulos? Vittu, kun pitää oikein valita täältä nää hyvät vinkset. En mä nyt nuijii syö. Nuijaa. Hei, mitä meidän uusi kanavan nimi nuijaa ja tosi nuijaa. Tosi nuijaa. Vähän myöhäistä. No, ei mulla ikinä minkään asiankaan ajois, niin sinänsä sen voi tehdä se. Joo, hyvin. Vaihdon tähän myöhään. Tohon kesäksi. Yllätys. Siitä olisi varmaan jotain sanomista. Eikö se ole joku elokuva? Hei, nää on ihan p***n. Sitä nyt ei oo. Tää on ihan pahamakuisia. Kun on kylmiä. Mä mietin vaan, että minkä takia, että mikä p***n on, että et jamaikalaiset. Tässä nyt Jaakko, sä varmaan mietit tosi paljon, että mitä leikataan ja mitä ei, niin en tiedä itekään. Eli toisin sanoen, annoit vapaat kädet. Ja ihan vaan firmaillekin infoksi, että se toimii aika paljon paremmin. 28 vinssiä takana. No ainakin 30 menee molemmille. Kyllä nyt ainakin 5 menee. Tätä on pirun vaikea syödä se. Paljon sulla oli? 28. No 27. Joo! Mä menin ohi! Sä menit ohi, koska sä oot isompi. Joo, niin! Senhän takia se olikin! Otetaan sille hei. Hei, viimeinen 10 minä. Yes. Tää pitää valita näitä vähän pienempiä. Tässä on ihan pieni nugetti. Aika tuhti. Jos tää video saa 15 000 tykkäystä, niin me luvataan tehdä kesällä yksi tööt, yksi huikkavideo. Kyllä mä sen muutenkin tehtäis. Niin tehtäis. Koska se vasta kiva onkin. Tiedätkö miksi? No, tai tiedän, mut siis, no. Siinä saa jollain syyllä juoda. Mitä? Siis olutta. Niin. Joo. Siis hetkonen. Hyvä syy. Siis tää nyt ei lähe. Mä en nyt merkkaa tätä, mä heitän tän pois. Mut tässä oli niinku tää luu on tämmönen niinku ihan p***ötkö. Että se luu vaan niinku katkeilee tohon lihasekaan. Hyi olkoon. Joo. 100 000 tykkäystä vetää mukbang. 200 000 tykkäystä vetää mukbang. Joo. Alkaa vähän tälleen huomaa, että energiat niinku vähän vähenee tähän tälleen, kun alkaa täyttymään. Se on joka kerta sama juttu. Alkaa tulla väsyneempää juttua niinku tuntitunnilta tai minuuttiminuutilta. Tää on myös tosi, että kukaan ihminenhän ei niinku oikeasti syö tuntia mitään, ellei ole ravintolassa pitkä. Se henkilöbrändi ajattelee nyt sitä henkilöbrändiä. Ootko muuten kertaa maistanut tuota toista dippiä? Sama juttu, mutta näyttää, se oli aika tulista. Toi näyttää semmoiselta aamupuurolta, missä on jotain tiiäks luumukiisseliä seassa. Siis haista sitä! Siis sehän on tulisempaa kuin tuon vinksikastike.
rakkautta valuttaa, saatana, kun Niagaran putous taas. Miltä se maistuu? Onko se tulinen? Onko se maukas? Ei oikein maistu miltään. Just. Ihan on näitä ei laippi. Japkoon. Siis mä oon nyt joku 5 minuuttia syönyt tätä yhtä vinksiä tähän, että edelleen tältä. Vähän sen. Tuhoon sut. Saisinko paperi? Se jäi tohon. Järkeä syödä porkkana, kun on muutenkin täynnä. Tää on ihan hyvä. Niin on. Oikein semmonen suomalainen kesäporkkana. Muistakaa aina tukea kotimaista. Varsinkin tapahtuma-alaa. Muistakaa tukea sitä. Mitä vittua? Mä sanoin joku järkevä asia. Eikä kertaa 4 videoa ja heti mut no, mulle naurataan. Niin. Mutta se on se täällä. Hei, tiedätkö muuten mikä tässä alkaa vaikuttaa myös? Kellon aika. Kato mitä kello on. Puoli 12. Tänään on siis torstai-ilta, kello on 12:30. Musta tuntuu, että tässä alkaa tää niinku ilta, pieni hepuli vaikuttaa. Joo, iltahepuli. Ja mekin ollaan semmosia, että tämähän on jollekin täysin normi nukkumaan aika. Siis on. 23. Ihan itseasiassa varmaan teille ruudun toisen puolen monelle. Moni on jo nukkuu sitä aikaa. Mun mutsi on nukkunut 3 tuntia. Niin, mut meillä on vähän tää, että meidän toi lifestyle on vähän niin kuin enemmän niin kuin iltapainoitteinen ja ei niin aamupainoitteinen. Kun me keksitään pelin säännöt, me saadaan myös päättää. Kun me päätetään pelin säännöt, niin me myös päätetään pelistä. Tuo oikeesti jääkiekko valmentajan kommentti. Kun mä päätän jotain, niin mä myös päätän jotain. Tuliks tää nyt selväksi? Kun me tehdään näin, niin me myös tehdään näin. Joku oli vaan dissannut mua silloin aikaisemmin, kun mä olin sanonut tosi teräyksen siinä jettivideossa. Huomenna ei oo kyllä kiva mennä aamu paskalla. Ja totta kai siinä on pakko revetä. Tässä hauskuttaa tää, että mä oon ollut hetken vaan ihan hiljaa. Äijä tarina. Tää on vähän niin kuin taas bussissa ja siinä on 2 suomalaista. Ja ihan vierasta. Mentovierasta ja ne keskenään jauhaa jotain. 6. Se on puu. Mä niinku näin ton. Mä näin ton chemistryn. Mä näin, että vittu tästä tulee joku vitsi. Onko se mikään namukippo sulla siellä? Jumalauta, pieniä punaisia pillereitä. Nopeet essot. Ei vittu. Musta oli hauska juttu. Nää on nyt niitä semmosia vikoja pinnistyksiä. Meillä on joku alle 2 minuuttia aikaa. Minuutti 54. Sen verran aikaa. Tää on ihan hirveetä. Jos jotain, niin pahaa. 35 on mennyt täyteen jo. Mönkkönen tulee kitisee varmaan kommenttia, että hän pitää niinku vartissa ton verran viimeiseen. Ei tää niinku 50 minuuttia sit ollu näin vaikea syödä yhtä. Ei. Hei! 15 sekuntia. 15 sekuntia. Ei hyi helvetti. Ei tätä nyt voi mihinkään kilpasyömärinä vetää. No. Täysillä. Oho, nytte. Oho, nytte kyllä valahtaa. Toihan on hauskaa. Ei, tää ei nyt oo hauskaa. Toi on ihan parasta. Mut me ollaan nyt suoritettu tää meidän osuus. Paljon söi? Katsotaan. 4, 6, 8, 2, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8. 31,5. Mä lähdin hakee 30, se onnistui. 2, 4, 6, 8, 10, 22, 28, 30, 33. Wow! En ole elämässäni ikinä vetänyt näin paljon vinksejä kerralla. Aika tiukka suoritus. En aio myöskään tehdä tätä enää ikinä. Te vaikutitte tähän. Kommenteissa voi vaikuttaa myös, että jos halutaan nähdä uusi tämmönen tuntiaikaa sarja, niin mitä me syödään tai juodaan, kerro kommenteissa. Ja vielä tähän väliin muista tilata kanava, koska me ollaan tällä hetkellä Suomen kuuminta kontenttia. Oh yeah! Koukus kiittää! Kuittaa! Se on moi! Moi!